Suomen ensimmäinen Bachelorette tulee siis telkkarista jo tämän vuoden syksynä. Kyllä. Haluaisin ottaa tässä pikkasen krediittiä itselleni. Satutteko muistamaan silloin, kun Jennyn Bachelor-kausi oli käynnissä? Kuka täällä sanoi jo heti kahden ensimmäisen jakson jälkeen, että haluaisin Suomeen Bachelorettein ja haluaisin, että tämä olisi nimenomaan Jenny? No niin. Minä tiesin. Minä tiesin. Jos puhutaan sitä olennaisimmasta, eli sitä parisuhteesta, niin minkälaisia asioita sä oikeasti arvostat eniten? Mitä sä haluut löytää siitä kumppanista, jonka kanssa sä haluut perustaa perheen ja elää loppuelämässä? Mä haluan sellaisen, jonka kanssa mulla oikeasti hauskaa ja kiva olla yhdessä ja sellainen, kehen mä luotan. Ja sellainen, jonka kanssa meillä on molemmilla myöskin oma elämä ja sitten nautitaan myöskin siitä yhdessä alosta sen jälkeen. Eikö sua jännitä ihan jumalattomasti? Siis haku näiden miesten suhteen on käynnistynyt eilen ja jatkuu varmaan tässä muutaman viikon. Että minkälaisia tyyppejä sinne hakee? Kun niistä sun on sitten pakko valkkaa yksi. Niin. Hänen kanssa sun pitää nyt sitten olla. Ja mennä naimisiin. Niin. Hän on ihan niin kuin soppari allekirjoitettu. Sä oot nyt sanonut, sä meet telkkarista hakemaan hän miehesi. Joo. Siis jännittää ihan älyttömästi. Että olisi ihan hirveätä, että olisi se ensimmäinen ruususeremonia ja sitten on silleen, että no niin Jenny, että sä oot tavallaan nyt kaikki miehet. Sitten ihan silleen, että what the fuck, että hei. Mä en luota yhtään ruusua. Joo, sori, tää oli tässä. Hei, itse a meillä on sulle semmoinen testi, millä pystytään aika hyvin haarukoimaan. Okei. Kuinka hyvin minä tai Sohvis ollaan sun elämässä miehiä? Niin siinä kysymykset on vähän yksioikoisia. Me ollaan siis, kun me tunnetaan kaikki sieltä, me ollaan järketty niin, että sitten taas lennätetään sut sinne Etelä-Afrikkaan ja jonnekin. Sitten sä näet ne miehet, niin siellä ei seiso ketään muuta kuin Sohvis ja minä. Me ollaan speedoissa kumpikin. Sitten sä saat valita. Joo, sitten sulla on kaksi ruusua. Okei. Sitä odotellessa. Okei, muutama nyt tämmöinen kummankaa tyyppinen kysymys. Okay. Lämmitellään ensin muutamalla tämmöisellä adjektiivikysymyksellä ennen kuin mennään sitten henkilöihin. Kaljulla vai hiuksilla? Hiuksilla. Ruoanlaittaja vai ravintolakävijä? Ruoanlaittaja. Peppu vai hartiat? Hartiat. Koira vai kissa ihminen? Koira. Lapsilla vai ilman? Ilman. Nyt mennään sitten ytimeen. George Clooney vai Bad? Brad Savi. George Cook. Clooney vai Brad Pitt? Sorry, Savikön Bradi, mutta kyllä mä valitsen Georgen. Cheek vai Elastinen? Cheek. Aku Hirviniemi vai Mikko Leppilampi? Aku Hirviniemi. Teemu Selänen vai hiihtäjä Iivo Niskanen? Teemu. Mitä nyt Sohviksen niskaan kaatuu tää homma? Ai jaa. Sori Kimmo. Jaa, no niin. Sori Veijalainen, en valinnut sua. Olis mä joku murtomaan hiittää? Okei joo, koti-ihminen. Panit sä oikein ylös toi. Laitoin. Nyt mä olen niin, mä ensimmäisenä ostan koiran ja luistimen. Mä treenaan sen jääkiekon pelaamiseen. Pari kertaa salilla, niin eiköhän se ole. Eiköhän. Joo. All right. Radio Aalto. Paras sekoitus.